Naiseuden voiman juttublogien aika. Muutama viikko on vierähtänyt ja olenkin jo innolla odottanut, että koska pääsen tekemään tätä seuraavaa juttutuokiota, ja se on juuri nyt kohta alkamassa. Ja mulla on tänään tulos vieraaksi Eevi Vinkkinen. Ja Eevihän tunnetaan muun muassa siitä, että hän on tehnyt paljon hienoja verkkovalmennuskursseja, muun muassa erityisherkkyydestä, NLPstä, tästä kehon tuntemuksesta. Hän kirjoittaa Hidasta elämää -sivustolle blogia. Ja hän on muutenkin tällainen itsetuntemuksen ja tutkiskelun mestari sitten. Ja mä otan innolla Eevin haastattelua, koska mä uskon, että me saadaan aika siistejä juttuja nyt esiin. Ja uskon, että te kuulijat sitten voitte niistä myös ammentaa omaan elämäänne. Eevi varmasti kertoo itsestään vielä enemmän sitten, mutta halusin nyt näin vähän niin kuin off the scenes tulla kertomaan kameroiden taakse ennen kuin Eevi tulee, että mitä tuleman pitää, ja katsotaan. Nämä on aina vähän tällaisia kuitenkin, en kauheasti suunnittele, joten aina niin kuin annetaan sen hetken viedä, että mitä siinä hetkessä nousee pintaan ja mitä on tarkoitus sitten tuoda näiden haastateltavien ulos itsestään. Mutta muistuttelen vielä, että laita mun YouTube-kanava Elina Ojaniemi seurantaa, mene tykkäämään Naiseuden voima Facebook-sivusta, tuu yhteiseen kommentoimaan ja juttelemaan näistä asioista. Ja Instagramissa myöskin Naiseuden voimaa kannattaa seurata, koska siellä on erinomaisen inspiroivia kuvia ja voimatauluja. Mutta mennäänpä seuraavaksi sitten haastatteluun. No niin, Eevi on saapunut paikalle. Tervetuloa tänne meidän tiloihin. Kiitos paljon. Kipittelit tuolta kävellen tulemaan ja jätit Lenni-vauvan kotiin. Joo, Lenni jäi sinne isän kanssa nyt viettää poikien aikaa, ja mulla oli oikein omaa laatuaikaa hetki tuossa ulkona. Oi, se on kyllä ihanaa, kun vauvasta pääsee ihan pikkuiseksi aikaa eroon, vaikka vähän ikävä tuleekin, mutta joo, on se kyllä. Tekee hyvää ne pienet tauot, niin sitten jotenkin huomaa itse, että on parempi äiti, kun saan viettää aikaa myös ihan itsekseni. Niinpä. Hyvä. Mennään, me tuossa vähän Eevin kanssa mietittiin, että mistä kulmasta lähdetään rakentamaan tätä haastattelua, vaikka sanoinkin, että aika tällaisella freestylilla mennään aina nämä haastattelut, mutta tunnepuolta otetaan, niin kuin sanoin tuossa insertissä, että Eevi on tällainen itsetutkiskelun mestari. Okei. Okay, kauheita titteleitä heti. Apo, olen vai? niin, tunteista puhutaan aika paljon, ja erityisherkkyydestä otetaan sitä, koska se on sellainen polttava aihe aika nykyään, koen sen niin. Ja sitten otetaan vielä vähän syömishäiriöitä ja tästä kehonkuva-asiaa, koska Eevi on siinäkin kokemusasiantuntija sitten, mutta mennään vähän siihen, että miten sä oot päätynyt tällaiseen niin kuin, no, NLP-ohjaajaksi tällaiselle itsekehittämisen ja tutkiskelun tielle, että mikä sut johdatti, heräsitkö yhtenä päivänä, että nyt minä lähden kehittämään ja kasvamaan? Heräsin omaan helvetilliseen kärsimykseen, ehkä voisi sanoa, että vähän sellaisen suuremman kivun kautta, että voisi tietty lähteä ihan jostain lapsuudesta, mutta enemmän ehkä aloitan siitä, että noin siinä 16-vuotiaana mulla oli semmoinen aika rankka vuosi elämässä, että tuntui, että tapahtui vähän niin kuin liikaa, mitä sen ikäinen pystyi kestämään, että eka tämmöinen ensirakkaus, jossa olin tosi sitoutunut ja täysillä mukana jo silloin, että se kariutui ja oli sydänsurut, ja mietin sitten, että mikä musta tulee isona, ja mun sydän niin kuin sanoi, että mä haluan hoitoalalle lähihoitajaksi lähteä opiskelemaan, enkä siis lukioon ollenkaan, ja se oli silloin mun vanhemmille tosi semmoinen vähän niin kuin shokki ja näin, että miten sen sanoisi silleen. Niiden lapsesta ei tule ylioppilasta ja niin, akateemista uraa vai? Joo, se oli paha, että mä en tiedä, miten mä löysin sen rohkeuden silti kuunnella sitä mun sydäntä siinä. Mutta mä koin siitä hirveästi sellaista syyllisyyttä, ja tuli ihan semmoinen, että mä voin enää ikinä tuottaa kellekään tällaista pettymystä, niin kuin omille vanhemmille silloin sit koin tuottaneen. Ja siitä aika pian sit mulla alkoi semmoinen syömishäiriö, käyttäytyminen ja oireilu, että tälleen jälkeenpäin miettineenä, niin varmasti joku sellainen, että
tätä mä voin kontrolloida, että mä voin muita asioita elämässä kontrolloida, mutta tätä mä näennäisesti sit voin. Ja tällä mä vältän sen, että kukaan ei arvostele mua. Et siitä tuli mulle vähän niin kuin semmoinen turvapaikka, niin kuin hullua kuin se onkin, koska se on vakava, ihan hirveä, kamala sairaus, mutta siitä tuli semmoinen mun paras ystävä, josta mä hain sit niinku turvaa. Ja se on hyvin yleinen varmastikin nuorille naisille, koska painiskellaan sen kehon kuvan kanssa ja se on tosi helppo lähteä sitä kontrolloimaan sitä syömistä sitten ja sen kanssa sitten pelittämään. Mutta sä kuitenkin selvisit siitä haasteesta, mitä elämä heitti eteen ja... Joo, mä olin aika pitkään sen kanssa kyllä sellaisessa honeymoon-vaiheessa, että ihan vuosia en ollut millään tavalla halukas parantua, vaan niin se oli se mun turvapaikka. Että sit vasta tavallaan, kun se mun turvapaikka alkoi satuttaa mua enempi, niin tuli se semmoinen halu lähteä katsoa, että olisiko tämän ulkopuolellakin jotain elämää, että... Ja sitten siihen liittyy paljon masennusta ja sellaista vetäytymistä elämästä. Mutta miten sitten semmoinen itsetutkiskelun tie lähti, niin mä muistan, että mä oon niin Leppävaaran kirjastossa Espoossa aikanaan hirveästi kahlannut kaikkia kirjoja. Ja siellä mulle tuli joku NLP-kirja sitten kanssa vastaan ja siinä on kaikki outoja harjoituksia, joita mä sitten kotona yksinäni kokeilin ja yllätyin, että okei, että jotain mun suhtautumisessa vähän muuttuu ja... Siitä jäi semmoinen siemen, että tähän mä ehkä joskus palaan myöhemmin ja näin. Että se on niin kuin ollut varmaan 10 vuoden prosessi se siitä toipuminen ja osittain niin kuin jatkuu edelleen, että siihen liittyy niin paljon kaikkea muutakin sitten kuin vaan se syöminen. Ja todellakin, että omakin kokemus on se, että kun on kärsinyt syömishäiriöstä, että ei siihen ole yhden yön niin kuin paranemismiksejä. Että se on sitten sitä prosessia, koska siinä joutuu lähteä tekemään sitä tunnetyöskentelyä, koska loppupeleissähän sitä jotain omaa tunnetaakkaa yrittää painaa ja kontrolloi sen syömisen avulla. Että lähdit sitten varmasti vapauttelemaan jotenkin näitä tunteita tai huomioimaan niitä jotenkin. Joo, että ensin jotenkin piti tulla tietoiseksi, että mihin mä niinku tarvin tätä, että mitä mä koitan pitää tällä just poissa ja mitä mä pyrin tällä saavuttaa, niin mun tosi isona tekijänä oli kyllä se, että tällä mä välttäisin, että mua ei arvostella tai satuteta. Että niin iso niin kuin kipu ja haava on liittynyt siihen, että jos mua satutetaan, että mä en kykene kohtaa sit sitä. Ja oli, ja varmaan on edelleenkin jotain syvää surua, mitä on sitten vuosien varrella saanut itkeä pois. Että jos mun mielestä siihen kontrolliin liittyy vähän semmoinen kova, vähän niin kuin vihamielinenkin energia, niin sen ymmärtäminen, että se vihamielinen energia ehkä vähän helpompi muka käsitellä kuin se suru tai pelko, joka on sitten niin ehkä riipivää ja raastavaakin, että sinne pohjalle vähän niin kuin suostuminen, että saa tuntua. Kyllä. Lähdettiin nyt menemään tänne syömishäiriöön tälle puolelle, vaikka oli sillä lailla, että no otetaanko tätä aiheeksi, mutta tämä nyt jotenkin musta tuntuu, että tämä olisi olla tässä nyt kyllä sellainen aihe, joka puhuttelee ainakin itseäni tosi paljon. Ja kun sä olit siinä syvimmässä syömishäiriö, sulla oli siis anoreksia, niin miten sä koit sun kehos ja mitä sun ympäristö sanoi? Yrittikö ne puuttua asiaan tai olitko sä sillain, otitko kuuleviin korviisi neuvoja tai miltä se tuntui? No mä ajattelen, että mulla oli semmoinen vähän niin kuin epätyypillinen anoreksia, kun usein sanotaan, että silloin niin kuin näkee itsensä lihavana, vaikka on tosi laiha. Mm-hmm. Ja mä en tykkää yhtään sanasta lihava, mutta näköjään silti käytiin sitä, koska siihen helposti liittyy semmoinen, että se olisi paha asia. Mm-hmm. Jos mä sanon lihava, niin mä en tarkoita sitä mitenkään niin kuin pahana. Mm-hmm. Mutta mä kyllä aina näin, että mä oon siis aivan liian laiha ja en edes tykännyt siitä. Miltä näytin, että musta tuntuu, että mulla ei niin paljon ollut kiinni se siitä, että miltä mun keho näyttää, vaan se kontrollin tunne ja se, että mä pelkäsin, että jos mä tästä irrotan, niin sit käy jotain kamalaa. Ja tuli oikeastaan mieleen tämmönen lause, joka on mua auttanut ymmärtää, että dietissä on kyse siitä, että me ollaan jotenkin tunnetasolla kiinni jossain tavassa syödä. Eli että mulla on sellaiset säännöt, että jos mä nyt vaikka syön tämän X-tavan mukaan, niin sit mä oon turvassa. Mm-hmm. Se on niinku dietti. Ja mulle se mun
systeemijärjestelmä oli semmoinen, että kunhan mä teen näin, niin sitten se kaikki ahdistuskipu ei pääse. Ja mun tavallaan piti niinku totella niitä sääntöjä. Et tota, mä näin kyllä, että mä en ollut niinku luontaisen näköinen. Mun posket ei ollut yhtään semmoiset normaalin pyöreät tai mitään muuta. Ja sitten ne läheiset, niin tota, toki ne onko huolestu, että mun tosi lyhkäisessä ajassa katosi 10 kiloa ja sitten mä olin niin kuin jo siinä koukussa kiinni. Et kaikki lähti tosi pienestä, ihan viattomasta ajatuksesta, että mä voisin ihan niin kuin pari kiloa tästä vähän niin kuin kiinteyttää. Ja sitten se oli yhtäkkiä niin kuin, syvällä suossa ja kyllähän läheiset huolestuu. Mä olin silloin vielä alaikäinen, kun tämä kaikki alkoi, että kyllä sieltä saikin sit sitä huomiota, joka on siis itse asiassa myös nyt tässä muistan sanoa, niin osa kyllä ihan rehellisesti myöntää, että kyllä siinä oli myös siitä vanhempien huomion saamisesta kyse, vaikka silloin en sitä missään tapauksessa myöntänyt. Niinpä. Se on niin kuin raju prosessi kuitenkin niin kuin aikuistua, ja nykyään nuorilla naisilla on niin kuin niitä ulkonäköpaineita ihan älyttömästi, ja sitten tulee kaiken näköistä diettiä, mikä tekee sut onnelliseksi, ja siinä menee vähän niin kuin puurot ja vellit sekaisin tosi paljon. Ja tota, se on itsellekin niin kuin kuulostaa hyvin tutulta, ja just se, niin kuin, se oot ihan tosi oikeassa siinä, että se kun pitää sitä syömistä jonkunlaisena, niin se tuo sitä turvan tunnetta. Joo. Se on niin kuin tosi tärkeä elementti siinä, että olen nyt turvassa, kunhan vaan syön näin, mutta jos poikkean siitä, niin kaikki jotenkin sortuu tai lähtee niin kuin justin kontrollista, enkä pysty hallitsemaan mitään, ja se kun se tunne on päällä, niin siitä on tosi vaikea sen takia niin kuin irrottautua. Mutta sitten tota, laitan tuon tuosta, mutta sitten tota, sä kuitenkin oot siitä päässyt irti ja kuiville niin sanotus, voiko noin sanoa, mutta mainitsit sen NLP:n ja meillä oli pari viikkoa sitten haastattelussa tällainen Pia, Tuomisen Pia, katsokaa hänen haastattelussa, se oli masennuksesta ja hän myös sanoi, että pitkäaikainen 15 vuotta ollut syönyt masennuslääkettä ja meni NLP-kurssille ja kaikki muuttui sen kurssin seurauksena, niin onko sulla, oliko sulla näin hurja kokemus tästä NLP:stä, että se auttoi suakin sitten vai? On ja ei, että mulle, mä näen NLP nykyisin tosi eri tavalla kuin 5 vuotta sitten, jolloin mä oon lähtenyt sen pariin, että se oli mulle yksi kyllä semmoinen uusi turvavaippa, että se oli vähän parempi tai parempi kuin ne aiemmat tavat, mutta mulla tuli kyllä siitäkin pakkomielle ja mä en itse asiassa niin kuin osannut käyttää NLP:tä silleen, että se olisi auttanut mua vapauttaa niitä kipeitä tunteita, vaan mä edelleen koitin pitää kaikki vaikeat tunteet poissa. Se ei ole NLP:n tarkoitus, mutta mä niin kuin imasin sen niin sillä mun vanhalla rakenteella ja ajattelutavalla, että täällä on entinen NLP:n väärinkäyttäjä terve. Voisi sanoa, että mä oon tarvinnut siihen lisäksi ihan paljon sellaista syvempää psykologista, muitakin niin kuin työkaluja, kognitiivista psykoterapiaa, hyväksymis- ja omistautumisterapiaa, vähän niin kuin psykoanalyysityyppisiä juttuja, jotta mä oon oppinut alkaa löytää niitä oikeita asioita, mihin käyttää NLPtä. Et NLP sinällään, se ei niin kuin mua auttanut siihen, että löytää niitä oikeita issueita, mihin sitä käyttää. Et jos miettii, että tässä olisi tällaisia pintatason kuoria, ja täällä olisi niin kuin se ydinongelma, vaikka nyt itsellä siihen syömishäiriöön liittyvät jutut, niin mä saatoin käyttää NLPtä näihin tämmöiseen pintakuoriin, jotta mä voisin ylläpitää sitä mun syömishäiriötä. Ja se ei ollut niin kuin tervettä. Niinpä. Et siitä tuli mulle semmoinen aika vaarallinenkin kupla, joka onneksi puhkesi, luojan kiitos. Ja mä olin hetken myös NLPlle tosi vihanen siitä, mutta olen antanut anteeksi ja katsonut peileinä, että väärinkäyttäjä on tässä. Ja nyt pidän sitä kyllä tosi hienona työkaluna, kunhan löydetään ne oikeat asiat, mihin sitä käyttää. Että, ja kun sä mainitsit aiemmin tuosta kontrollista liittyen siihen syömiseen, siihen turvantunteeseen, niin mulle on vaikka ollut tosi iso juttu nähdä se, että siellä pohjalla näiden kuorien takaa on ollut se iso turvattomuuden tunne, jota mä oon koittanut sillä kontrolloinnilla niin kuin ratkaista. Mutta koska mä en oikeasti kykene kontrolloimaan elämää, en edes mun kehoa,
niin se on vaan lisännyt sitä turvattomuutta. Mm. Ja se on silloin semmoinen oravan pyörä, että sitten kun mä tunnen sitä turvattomuutta, mä koitan taas kontrolloida sitä, että se vahvistuu. Että tavallaan, että miten vahvistaa sitä sisäistä turvallisuutta, niin on vasta auttanut siitä kontrollista hellittämisestä. Niinpä. Kieltäytyy käyttämästä vähän niin kuin sitä vanhaa asetta. Joo, ja niinhän se on, että ne aivoradat siellä aivoissa täytyy kytkeä uudelleen ja tehdä sen niin kuin arjen harjoittelun kautta, kun huomaa jonkun tunteen tai kaavan menemään päälle, että pääsee sitten siitä astumaan sitten seuraavalle tasolle, että ei käyttäydykään tai tee niitä samoja juttuja, mitä aikaisemmin tehnyt, mutta se on aika kivikkoinenkin tie välillä, niin kuin on puhuttu, että ei aina mene ihan niin kuin suorasti näin se tie sitten, että ei todellakaan, ja kysyy toistoja enemmän kuin 10, että 10 000 on lähempi todellisuutta. Että se on kyllä kärsivällisyyttä vaativaa puuhaa. Todellakin. Ja myös sitä, että niinku pystyy sietämään, että se tuntuu epämukavalta. Niin, sehän se on. Kyllä, ja tunteista puhut paljon. Eevi tekee paljon verkkovalmennuksia ja kirjoittaa tosiaan niin kuin Hidasta elämäkin sivulla sitten. Ja erityisherkkyydestä voitaisiin ottaa, eli tunnemaailma juttuja tosi paljon on erityisherkkä, että hän kokee, tai itse en ole erityisherkkä, olen lukenut tällaisen hyvän artikkelin erityiskovuudesta, niin se ehkä voisi sopia muuhun enemmänkin, mutta ja olen tehnyt näitä erityisherkkätestiä, niin tulee aika niin kuin, en ole siis erityisherkkä näin suoraan sanon, mutta ympäristössäni on paljon erityisherkkiä ihmisiä, ja on heidän kauttaan sitten opiskellut tätä aihealuetta, ja on käsittänyt, että se tunne-elämä on tosi niin kuin vahvaa ja niin kuin tavallaan aistiherkkyydet on myös siinä mukana, niin olet sitten tätä kautta siihen sun tunne-elämään myöskin sitten pureutunut aika syvälle, vai onko tämä erityisherkkyyden niin kuin oivaltaminen itsessäsi auttanut sua sitten tähän tunnemaailmaan, vai näetkö, tietysti se on prosessi, mutta joo, siis mä en edelleenkään tiedä, onko mä erityisherkkä vai en. Luultavasti on, mutta mä en jostain syystä edelleenkään tiedä, että onks mä. Okay. Mä en nyt kaikkia kehollisia puolia niin vahvasti tunnista, mutta sen tunnemaailman jäätävän herkkyyden kyllä välillä todellakin tunnistan. Niin, niin. Että kyllä se on mulle joihinkin asioihin tuonut sellaista, että joku loksahtaa, että okei, että tämä ei olekaan viallista tai jotenkin vääränlaista, että on se kyllä auttanut mua niin ymmärtää itteeni enempi sellaisissa asioissa, joita mä oon aiemmin pitänyt vähän sellaisina häpeällisinä ja väärinä virheellisinä. Et ehkä sitä kautta, vaikka yksi semmoinen esimerkki semmoisesta ulkopuolisuuden tunteesta, joka on erityisherkille aika yleinen, toki varmasti myös niin kuin ihan tuttua muillekin olisi erityisherkkä tai ei, mutta jotenkin se, että se liittyy ihan tähän erityisherkkyyteen, eikä tarkoita välttämättä, että se pitää paikkansa tai on totta. Niinpä. Joo, ja sitten niin kuin näitä määritelmiä tietystihän on tosi paljon, ja sitten niihinkin voi jäädä tavallaan identiteetti, että minä olen nyt erityisherkkä tai mitä näitä nyt kaikkia sitten onkaan, että siihenkin voi jäädä jotenkin loukkuun sitten. Voi, ja se on just yksi syy, miksi mä en oikein tiedä edelleenkään, onks mä vai en. Ja mä en yleensäkään tykkää sellaisista, että on jotain tiettyä, ja sit sitä voi käyttää vähän jopa sellaisena omana suojana, että en voi koskaan. Että Niin. Ja puhuttiinkin siitä justiin, kun kuitenkin tällainen henkinen tie on sullakin lähtenyt käyntiin. Voiko nämä kaikki ollaan jollakin tasolla, mutta henkisistä piireistä puhutaan tosi paljon. Ja sitten puhuttiin siitä, että niin kuin mäkin tuossa vähän vuodatin, että on ollut vähän raskas viikko, että lapset kipeät ja näin, ja että on tunnemellakkaa ollut, mutta sitten sellaiseen voi mennä se sen rooliin, koska olen henkinen, niin ei nämä nyt haittaa ja ei minusta tunnu miltään. Ja sanoit, että sullakin on jossain vaiheessa ollut tällainen kupla sitten, että joo, siis todellakin, että ja se liittyy myös siihen mun sellaiseen NLP-väärin käyttöön, että mä pyrin käyttää sitä just siihen, että mä olisin kaikesta jotenkin irti ja niin kuin non-attached ja mikään ei koskettaisi, että mä olisin kaiken yläpuolella ja vähän niin kuin ylpeänäkin sit siitä, että elämä ei kosketa mua ja niin kuin onneksi se kupla on murtunut ja elämä saa tuntua, että se on just ollut osa sitä sellaista suojaa, kun on niin paljon pelottanut ne tunteet. Mä ajattelin, että kyllä tämä elämä on aika sellaista koko vartalolajia.
Ja varsinkin kun ne tunteet tuntuu vahvasti, niin jotenkin lisää myös sitä ymmärrystä, että ei se on, niin kuin, ole ihan helppoa. Vastasinkohan mä yhtään sun kysymykseen? Kyllä. Eiköhän tässä tunne tärkeimmät pointit, mitä pitääkin. Ja mä edelleen tartun tähän tunneaiheeseen, koska se on itselle niin tosi tärkeä aihealue tälläkin hetkellä, kun on löytänyt nämä tunteet, että niitä on olemassakin. Ja niin hyvässä kuin pahassa, kyllä niitä on olemassa. Niin miten sä lähtisit niin kun, vaikka sun asiakkaiden kanssa niin kun neuvomaan tai ohjeistamaan sitten tällaisen tunnetyöskentelyn pariin? Ja että kun mä uskon, että ja mun kokemus on se, että oikeasti niin kun tosi suuri osa ihmisistä on ihan niin kun, että ei niitä tunteita niin kun tunnisteta. Mm. Että mitä niin kuin itsekin, tai se oma kokemus, että nämä on tunteita, mitä sitten, niin kuin niillä tee mitään, että ne on tosi irrallisena itsestään, mutta kuitenkin ne on niin kuin, ja määrittää sitä elämää hirveän paljon, niin miten sitä voisi niin kuin lähteä vähän tutkailemaan ja katsomaan itsessään, tai antaako vaan olla? Ei anna olla. Omasta kokemuksesta vielä, että mun on ehkä ollut vähän toisen ääripään, että mä oon ollut ylianalysoiva mun kaikkien tunteiden suhteen. Ehkä mun persoonalle on joskus hyvä se, että Eevi, anna vähän vähempi niitten niinku olla, että ei haittaa, että ne niinku tulee ja menee ja se on ihan ok. Mutta sitten taas, koska joitakin tunteita on todellakin tosi viisas ja tärkeä ja hyvä tutkia, ja jos on just semmoinen, että ei, tuntuu, että vähän että ei ole yhteyttä niihin, niin aika usein semmoinen tapa, miten mä vaikka just niissä omissa itsetuntemusohjauksissa lähden, niin ihan niin kuin tutustua siihen ihmiseen ja hänen elämän tarinaan, että mitä siellä on ehkä ollut ja tapahtunut. Et mä ajattelen usein, että jos meillä vähän niin kuin katkee niihin tunteisiin se yhteys, niin sille on joku hyvä syy. Et jotain on ehkä tapahtunut, jotain on ollut niin kipeätä, kun on ollut lapsi tai pieni, että ei ole kyennyt käsittelemään, ei ole niin kuin ollut hermosto tarpeeksi vahva siihen, ei ole ehkä ollut tukea, ei ollut ymmärrystä. Ja silloin ihminen voi ottaa just tosiaan semmoisen suojan, että mä en vaikka tarvitse mitään. Mm. Ja se tuntuu ihan todelta, että en mä tarvitse mitään. Mm. Tai vaikka tulee joku selviytymiskeino, että aina pitää pärjätä. Mitä näitä nyt kaikki onkaan? Puhummeko me siis tunnelukoista? No siis periaatteessa joo. Joo. Tunnekaavoista sellaisista. Joo, tunneluko, se on ihan hyvä sana sille, että jostain asiasta tulee semmoinen, että vähän niin kuin kieltää sen itseltään, että sitä kautta lähtee tutustumaan sen ihmisen tarinaan ja ehkä sitten joissain kohdissa itse huomaa, että ai, toi on varmaan tuntunut tosi surulliselta, mutta toi mun ihminen edessä on ihan silleen, niin kuin, että ei tässä mitään. Niin ehkä sitten vähän niin kuin varovasti kysyä siitä, että miltä siellä oikeasti tuntunut. Ja sitten myös, jos se tila on semmoinen turvallinen ja siinä on semmoinen luottamus, niin voi olla, että sitten hetkeksi pyytää, että pysähdytään hetkeksi tähän. Ja usein ihmisen kehostakin silloin ehkä vähän näkee, että nyt täällä vähän joku tärisisi ja siellä olisi ehkä joku tunne, joka haluaisi tulla pintaan. Että voisiko tässä olla sille nyt semmoinen turvallinen tila. Että just voisiko sille olla vaan se tila saada nousta siinä, että mä en niinkään usko semmoiseen väkisin kaiveluun, että sitten se voi olla jopa liian paineistettu itselle, vaan enemmän sellaiseen turvalliseen sallimiseen, että nyt saa nousta ja tulla ja jotenkin tosi omalla tahdilla, että saa olla just siellä, missä on. Ja ne lukotkin on niinku ihan tavallaan tosi ok. Ja tuo on niinku tosi tärkeä aihe itselle tällaiselle suorittavalle, että niitä tunteitakin jotenkin lähtee suorittamaan, että nyt mun pitää kaikki tunteet saa kokea ja kaikki tunnelukot irti ja nyt vaan äkkiä kaikkia tunteita ihan niin kuin älyttömästi, että siihen tulee kansalainen suorittaminen, mutta tämä mun mielestä tämä tunnetyöskentely ja tämä on siinä mielessä niin mahtavaa, että kun näitä ei pysty lähteä mitenkään suorittamaan, että se tavallaan tulee sen elämän kautta ja sitten totta kai niiden ihmisten kautta ja sitten kun käy jotain kurssia ja ottaa valmennusta, niin sieltä pikkuhiljaa alkaa niin kuin avautumaan, että se olisi mun mielestä aika liiankin sellainen, että kun kerta heitolla tiedätkö, kaikki tulisi näin, niin kyllä se varmaan niin psyykekin niin sekoaisi, että tässä jos jossain niin voi opetella myöskin sitä niin armollisuutta itselleen ja hyväksymistä, ja että okei, sitä omaa keskeneräisyyttä, mutta kuitenkin myöskin arvostaa sitä, että on tällä hetkellä niin tosi hyvä
kaikkinen näiden virheinen, niin se on ollut tosi niin kuin itselleni sellainen tosi tärkeä oivallus, että tätä ei nyt voi vaan lähteä suorittamaan ja tekemään, vaan täytyy hyväksyä tämä tietynlainen keskeneräisyys. Että siis todellakin, ja niillä defensseillä on myös niin kuin ihan paikkansa, että ei ne ole jotenkin kaikista eroon nyt äkkiä, että niillä on ihan hyvä syy, että voi olla kiitollinenkin jopa, että luojan kiitos, mä joudun kokemaan kaikkea kerralla, mitä musta on, että just se joku semmoinen prosessin omaisuus, että, ja mikä on mulle itselle myös ollut tärkeä, että asiat saa myös aueta ihan omalla painollaan, että kyllä se prosessi elää, vaikka mä koko aika nyt hakkuu vasaroitteen kanssa kaikkea mätää itsestäni kaivaa, että kyllä ne tulee ja saa levätä välissä ja saa elää ihan arkeekin välissä. Että se ei, mulle siitä tuli hetken niin kuin uusi elämän tarkoitus, joka meni täysin niin kuin yli, että tuli joku semmoinen uusi ihanne siitä, että joku päivä mä oon näistä kaikista vapaa ja sit huomaa, että kuule ihan varmaan lopun elämääni tuun tuntemaan, että voi ottaa vähän lunkiakin niin, välillä ja elää. Ihminen on tässä, ollaan niin. Kuitenkin ihmisiä ja tällaista on, mutta se on helposti just menee sellainen niin kuin itselläkin, että joku äiti Teresa Dalai Lama, että sitten joku mielikuva, että sitä niin kuin lähtee tosiaan suorittamaan tätä tällaista tunne- ja henkistä työtä, että sitten on se päämäärä, että olen samanlainen kuin Dalai Lama. Se on niin kuin jotenkin hassu, miten se mieli lähtee heti niin kuin rakentelemaan sellaisia jotain ihmeellisyyksiä. Mutta tosi hyviä juttuja on tässä jo tullut ja tämän tunnepuolelta ja syömispuolelta myöskin ollaan nyt päästy niihin pureutumaan. Ja mä jotenkin haluaisin vielä palata tuohon, niin kun tiedän, että säkin oot sellainen kehollinen tyyppi ja niin kun tunnetyyppi myöskin, niin kun me kaikki nyt ollaan, mutta ootko sä kokenut tavallaan, että kun sä oot tehnyt tätä tunnetyöskentelyä, niin että sun kehossasi olisi tapahtunut jotain erityistä? Et onko sulla sellaisia kokemuksia, että sulla on ollut esimerkiksi jotain kiputiloja, ja sitten kun sä oot jotain vapauttanut, niin sä oot tuntenut sen ihan kehossa asti, ja että ahaa, no tuntuupas tosi erilaiselta. No joo, siis ekan tulee mieleen, että mulla on niinku ollut tuommoinen kilpirauhasen vajaa toiminta, joka oli siis periaatteessa ihan niinku itse aiheutettu, jos näin voi olla, mutta et ihan kaikkea siellä stressillä ja suorittamisella ja kehon piiskaamisella, niin ihan siis hormonitoiminta meni kiinni. Ja kun mä tosi pitkään tunsin sen niinku kurkussa, että täällä on nyt joku valtava tällainen tulppa. Ja ihan kyllä sellaisen, että itkemättömät itkut ja sanomatta jääneet sanat, että ne on antanut sieltä tulla. Ja ihan siis myös ääneen huutaminen, ei kellekään toiselle, vaan tuolla metsän pimeydessä tai valossa, niin että ne on kyllä sitä vapauttanut. Ja nyt voin niin kuin onnekseni ja ihmeekseni sanoa, että en ole niitä tai sitä lääkitystä tarttenut enää useampaan vuoteen. Mun kokemus oli myös se, että sillä tunnetyöskentelyllä ja siis todellakin myös lääkityksellä. Mä itse yritin ensin Irman lääkitystä. Mulla oli tämmöinen vähän fanaattinen näkemys, yllätys. Minä paranen tästä. Oliko tämä superfood-juttuja? Ruokavalion avulla parannan tämän kaiken. Kaikki helahoito ja sit sain nöyrtyä niinku todella siinä, että et mitä jos vaan otetaan ne lääkkeet ja syödään ihan kuule perunamuusia ja jäätelöä niin ja vähän niin kuin relataan täältä. Mutta siis joo, että en ole sitä lääkitystä sitten tarttenut. Ja toinen mikä tulee mieleen, niin Pallea-alueella on ollut sellainen, joku joskus mulle sanoi, olisiko se ollut Roosen terapiasta tai jossain, että ihan kuin olisi sellainen painekattila, jota mä niin kuin koitan pitää, että nyt pysykää niin kuin siellä. Ja Pallea tuntui aina semmoiselta, niin, miltä se nyt tuntui, semmoiselta, että pysykää siellä tyyppiseltä. Paineistetulta. Joo, paineistetulta todellakin, että ehkä se tuntuu nyt, että vatsa saa olla rennompi ja näin. Mutta kyllä mä edelleenkin huomaan siis ihan vaikka viime viikolla oli hammaslääkärissä, ja vähän oli semmoinen jännittävä tilanne, niin siellä penkissä sitten huomasi yhtäkkiä, että no niin, Eevi, että kaikki hyvin, että et kyllä sitä tosi herkästi kehollaan just jännittää. Tai vaikka kun ihan pienet jutut, että jossain kohtaa menee suu jännitykseen, että tavallaan sitä huomaa myös koko aika edelleen, että et sit vaan voi ohjata itseä, että no niin, että kaikki hyvin, että ihan
rentona. Joo, ja tuo on kyllä tosi jännä justi, että nykyään on massiiviset niin kuin selkärankaongelmat, tuki- ja liikuntarankaongelmat ihmisillä, ja on sitä hartiasärköä itselläkin tällä hetkellä vähän. Että kyllähän se niin kuin ihan selkeästi, kun on stressaantunut ja vähän niin sitä keholla, niin kuin, sä teet jotain sijaistoimintaa keholla, ja monestihan purulihakset saattaa olla tosi niin kuin jähmeät ja narskutellaan hampaita. Eli ne on oikeasti siellä kehossa ne tunteet. Joo. Ja sitä on fiilistellyt itse kyllä tosi paljon, että aika siisti juttu, että se keho oikeasti kertoo niin kuin meille koko ajan, missä mennään, mutta me ei jotenkin osata sitä kuunnella. Onko sun mielestä, että me ollaan jotenkin opittu se lapsuudesta asti, että me jotenkin epähuomioimaan kehoa, vai mikä siinä on niin kuin selityksenä voisi olla? Varmaan joo, joku tottumus ja se, että jotta sitä kehoa kuulee, niin on jotenkin vähän pakko pysähtyä huomaamaan se. Ja sitä ei ole ehkä sit pidetty niin arvossa. Se, mitä mä niinku koitan omalle pojalle jotenkin aina välillä tehdä, että silittää sitä. Ihan vaan sanoa, että sun keho on tiedätkö, kauhean viisas. Ja en mä niinku itse jotenkin ole oppinut ajattelemaan aiemmin sille, että olisi jotenkin erityisen viisas. Jota mä niinku nyt ajattelen, että itse tämä muuten on oikeasti tosi viisas. Ja sillä on paljon kerrottavaa, että en kyllä osaa sanoa tarkkaan, mistä se johtuu, koska sitten toisaalta mun mielestä keho välillä myös yliihannoida, että unohtuu se, että niin, että ihminen ei ole vaan tämä möhkäle nimeltä keho, että täällä on se sisin sielu, syvempi olemus, miksi sitä halukaan kutsua, että niin, se on itse asiassa aika jännä, että miten me toisaalta pidetään itsemme vaan, että tuo Elina-keho ja tuo Eevi-keho, mutta sitten me ei kuitenkaan osata oikein kuunnella niitä aina. Niin. Ja sehän siinä varmaan onkin justi, että kun tavallaan me ihannoidaan tällä hetkellä meidän yhteiskunta niin kehoa, kehoja, ihan niin kuin kauniita ihmisiä, trimmattuja kehoja, niin kuin ihan niin kuin, se on jotain niin kuin jumalallista, mutta sitten kuitenkin me ei millään niin kuin tasolla oikeasti osata sitä kehon viestiä kuunnella. Tai ainakin tämä on oma kokemus, ja sitten näen sitä tosi paljon ympäristössä. Itsellä tosiaan fitness-tausta, ja siellä turrutetaan kyllä niin kuin todella hyvin kaikkea. Niin. Että ja se on... Se on aika sellainen, niin kuin on paljon fiilistellyt sitä, että se on aika monen niin kuin sairauden syntymisen syykin, koska me ei jotenkin, meissä ei ole tilaa sitten siihen kuuntelulle. Et se on ehkä vähän itse ainakin koen, että se on vähän eri sellainen kehon ihannoiminen kuin sitten sellainen oikea kehon kuuntelu. Todellakin, joo. Nyt kun sä sanoit ton, niin tajuskin just, että just se yli kehon ihannointi itse asiassa, eihän siellä ole tilaa sille, että hei, että mä tarttisin tänään lepopäivän, tai nyt tekisi hyvää vaikka nauraa tai itkeä, että kun on joku se muotti tai ihanne, johon pitää pyrkiä, niin, ja silloin niin kuin itsekin todellakin muistan, kun sitä on ahkerasti tehnyt, että sehän olisi ollut tosi pelottavaa, että olisikin vaikka nyt vaan jäänyt pötköttelemään tai mennyt itkemään jonnekin, että siinä on joku tällainen yhteys kyllä olemassa. Säkin olet ollut intohimoinen treenari, ja että salille on menty, vaikka on tuntunut miltä. Joo. Että siinä ei ollut niinku vaihtoehtoja, mutta nykyään olet varmasti niinku siinä suhteessa tosi paljon armollisempi ja kuuntelet sitten sitä kehoa. Joo, mun on pitänyt ottaa siitä kyllä ihan sellaisia isoja taukoja ja ihan todella niin kuin kysyä, että mitä mä tekisin vaikka ihan sellaisesta ilosta ja vapaudesta käsin ja mistä mä oikeasti tykkään. Ja ihan silloin sen kilpirauhasen kanssa niin oli pitkä semmoinen ihan välttämätön lepotauko ja silloin vähän jooga tuli elämään, jota myös kyllä sitä aloin suorittaa. Mutta ei siitä nyt just sen enempää, mutta just sellainen, että mitä se olisi tuoreena tässä ja nyt, että mitä se keho kaipaa. Et joskus se on lepoa, joskus tanssia ja kyllä mä edelleen niin kuin tykkään ihan myös sillä lailla treenata, mutta sen, niin kuin, sen tarvitsee saada olla vaan vaikka kerran viikossa tai 0 kertaa viikossa, että enempi se, mitä se sisäisesti sitten tuo ja just se, että ei ole pakko. Siinä on se joku vapausaspekti, että haluan eikä, että mene nyt omaa vihaa pakoon jonnekin. Niinpä.
Kyllä. Sullahan, kun ollaan nyt jonkin verran näistä kehoasioistakin puhuttu, niin sulla on tällainen oma sivusto ihan tähän kehoa varten, josta sitten on, lueskelin sitä tuossa, niin ihan älyttömän hyvää tietoa. Voisitko vielä vähän mainita ja kertoa siitä? Joo, eli siis se on tämmöinen kuin kotonakehossa.fi, ja se on nyt tosiaan ollut noin vuoden pystyssä, ja mä vähän sen silleen haparoiden tein, että apua, onkohan nämä sellaisia juttuja, joista mä uskallan puhua, mutta siellä on ihan se ajatus siitä, että mitä olisi luopua siitä kehoon kohdistuvasta kontrollista ja kehoon liittyvästä häpeästä ja oppii jotenkin elämään ilman niitä diettejä ja kuureja. Ja nyt tälleen kun tästä puhuu, niin se jotenkin kuulostaa vähän alkuun jopa pinnalliselta. Mutta mä ajattelen, että siinä niinku on kyse ruuasta ja sitten siinä ei ole kyse ruuasta. Että se kotona kehossa, niin joo, se liittyy kehoon, mutta sitten se kyllä liittyisi erittäin paljon myös siihen, että kuka muu mä oon kuin vaan tämä keho. Että mille mun elämässä tulee tilaa, jos vaikka 80% mun ajatuksista ei liity syömiseen tai ruokaan, joka mulla niinku syömishäiriössä oli varmaan 95% ihan niinku jatkuvasti. Mm. Että siinäkin just jotenkin näkee sen, että miten se täyttää elämän, eikä siellä ole oikein tilaa. Niinpä, ja se on niin tosi tärkeä aihealue, että kyllähän siihen aina, siihen kehoon jotenkin liittyy se ruoka, ainakin nykyyhteiskunnassa, ja siihen ulkonäköä ja kehohäpeää, ja sitten sitä kautta sen ruoan kanssa pelaamiseen. Että, tällä hetkellä ainakin oma näkemys on se, että niitä ei oikeastaan voi edes niin kuin erottaa. Että sitten niin kuin sitä kautta, kun saa niitä oivalluksia, niin sitten sitä pystyy lähteä syventämään. Mutta jos niin kuin sanoit, että mulla on ihan tuo sama kokemus, että ne 80-90%, kun pyörii ruoan ja treenin ympärillä ajatukset, niin ei siinä ole, niin kuin, siinä ei ole niin kuin tilaa yhtään millekään muulle. Joo. Ja kun ne pääsee ohittamaan ja sitten pääsee sinne niin kuin oikeasti, että on sitä kehohäpeää ja tällaisiin niin kuin tosi perustavanlaatuisiin tunteisiin, niin sitten niin kuin, sit se lähtee jotenkin niin kuin aukeamaan. Mutta siinä täytyy ekaksi siinä, vähän siinä pinnalla tehdä sitä tutkiskelua myöskin, että ulkosta. Ja niin kuin tosi, tosi hienoa, että olet laittanut tällaisen sivuston pystyyn. Innolla odotamme, mitä sieltä tulee, ja itsekin tosi paljon tästä aiheesta on kirjoittanut ja tuun kirjoittamaan ja puhumaan, koska se on itselle myöskin tärkeä aihealue. Mutta sulla on tulossa, ensi kuussa alkaa sellainen verkkovalmennuskurssi. Voitko kertoa siitäkin vähän enemmän? Kyllä. Joo, eli se on tämmöinen armollisuus itselle, jonka mä itse asiassa ekaa kertaa nyt pidän, ja se on tällaisten webinaarien kautta, että siinä niin kuin voi olla live-aikaa mukana, mutta sitten ne voi katsoa kyllä kaikki osiot myös ihan tallenteina. Ja se on tosiaan niin semmoinen aihe, mistä musta tuntuu, että mä oon oikeasti pari viime vuoden aikana niin kuin oppinut jotain. Että on oppinut sellaista itsearmollisuutta, myötätuntoa ja jotain sellaista siitä, just siitä puristamisesta ja kontrolloimisesta, hellittämistä. Joo. Et se niin kuin pohjautuu siihen ja alkaa oikeastaan siitä just, että et hetkinen, että minkälaisia malleja tähän just liittyy, että miksi mä oon vaikka ollut itselleni niin kova, tai just miksi minä, mutta miksi just sinä tai kuka hyvänsä, että mistä se oikeastaan johtuu, mistä ne juuret siihen tulee. Että mä hirveästi uskon kyllä semmoiseen ymmärrykseen, kun ymmärtää sitä omaa taustaa, niin ne omat kaikki lukot ja käyttäytymismallit, niin ne on hirmu niin kuin loogisia, ihan oikeasti. Että ne jotenkin, niitä voi oppia hyväksyä ihan, että voi luojaan kiitos, mä oon niin kuin tarttenut tollasta, että mä en ole osannut mitenkään muuten. Ja sit vähän lähtee päivittää sitä, että tarttenko mä enää, että toimiks mä edelleen sellaisilla tavoilla, mitä mä en kuitenkaan ehkä tässä päivässä sit välttämättä niin paljon tartte. Et siihen liittyy myös paljon sellaista tunnetyöskentelyä ja myös sit ihan sitä, että mille tulee elämässä tilaa, jos onkin armollisempi itselle. Koska siihen usein liittyy, jos on itselle kauhean kova ja vaativa, niin ei uskalla kokeilla mitään, koska ei välttämättä heti osaa. Tai sitten heti pitäisi olla valmis, täydellinen. Mm-hmm. Et mitä se olisi, jos olisi jotenkin pienemmät standardit itseään kohtaan ja muutenkin jotenkin oppii olemaan anteeksi antavampi ja semmoinen myötätuntoisempi itselleen. Tosi tärkeä aihealue, että sillä mun mielestä päästään jo
pitkälle myöskin parannetaan tätä maailmaa, koska jos itseä pystyy lähteä rakastamaan ja hyväksymään itsensä, niin sitten tämä maailma paranee niin kuin automaattisesti, ainakin sen lähipiirin elämä sitten myöskin sitä mukaan, että siinä on niin kuin tosi isoista jutuista kysymys. Ja varmasti niin kuin tuiki tärkeä tällainen työ, mitä teet kyllä, niin sitten meidän suomalaisten kannalta. Naiseuden voiman kautta nyt pääsette tämän linkin, mä laitan sen tähän alle. Tämä tulee YouTubeen ja meidän Naiseuden voiman sivustolle tämä niin kuin video, niin laitan siihen linkin, minkä kautta pääsette tähän Eevin kurssille kirjautumaan. Ja mä oon Eevin yhtä kurssia käynyt, erityisherkän elämää, on sitä, siinä olin kummihaastateltavana, niin se oli ihan älyttömän hyvä ja sain siinä oivalluksia muun muassa siitä, että kun me tehdään tätä tunnetyöskentelyä, niin hermostomme niin kuin ylikuormittuu, että se on niin kuin fyysisestikin myös raskasta. Niin kuin, niin siinä tuli sitten oivalluksia heti itsellekin. Ja sen linkin kautta, kun liikkaatte ittene sinne kurssille sisään, niin siinä sitten olette kurssilla mukana. Saattaa olla näin. Tämä on vähän tämä tekninen puoli aina itsellä vähän sillä tavalla, niin kuin Jounun. Ei ole todellakaan itselle niin kuin mukavuusalue, että te joutuu oikeasti miettimään, että mitenhän tämä nyt menee. Niin kuin, se klikkaa vai mitä? Niin. Ei ole vahvinta osaamisaluetta. Mutta me voitaisiin tältä erää nyt lopetella. Tässä tuli tosi hyviä asioita. Ja se syömisjuttuja, niin niistä varmaan jossain vaiheessa tehdään kyllä lisää ehkä joku haastattelu tai joku, koska se on jotenkin sellainen aihealue, joka tosiaan itseäni koskettaa, ja uskon myös, että tosi monta Naiseuden voiman kuulijaa, että siellä on niin kuin sitä syömishäiriökäyttäytymistä tai ollut jotain ongelmaa kehonkuvan tai niin kuin piettien suhteen, että se on tosi tärkeää. Kuten tämä tunnetyöskentely, joka liittyy, nämähän liittyy kaikki niinku toisiinsa, että mitä ei voi niinku periaatteessa erottaa toisistaan. Ja ollaan mietitty paljon, että kun lähtee tällaiselle itsetutkiskelutielle, että voiko esimerkiksi niinku se keho olla ihan missä tahansa kunnossa, vai täytyykö ensiksi laittaa se keho kuntoon, että sä pääset sinne tunteisiin kiinni ja näin. Niin tähän loppuun vielä tämän tiukka kysymys, että kumpi, muna vai kana, kumpi ekaksi? Että ekaksi ei tavallaan se keho sellaisen hyvään on niinku ruokavalion, sellaista terveyttä tukevaa ja näin, vai onko sillä mitään merkitystä sitten, että voiko vaan niinku lähteä, että hampurilaiskuurilla ja tällä niinku tekemään sitä, että mä en tiedä. Mä uskon, että semmoinen ihmisen tietty niinku perusturvallisuus, että, ja nyt en tarkoita sitä sisäistä turvallisuuden tunnetta, mutta siis sellainen, että on katto pään päällä, on suht levännyt, että joku sellainen fyysinen pohja on hyvä olla sinällään kunnossa, että on energiaa sille tunnetyöskentelylle. Mutta joo, se on kans niinku, se on vähän vaikea aihe puhua, että mitä se tarkoittaa, että keho on kunnossa, koska sitten vaikka joku ortoreksikko, vaikea sana, ortorektikko minussa saattaisi kuulla sen ihan väärin ja lähteä suorittaa sitä, että mä en ehkä lähtisi tekemään tuosta munaa tai kanaa, vaan niin kuin munakokkelia. Enempikin. Mä uskon, että joo, varmastikin. Joo, en osaa sanoa. Se polku voi mennä kummallakin lailla. Et itsellä se jotenkin koe, että se on kuitenkin lähtenyt sieltä jotenkin kehollisen kautta. Mutta sitten taas tietää ihmisiä, jotka on taas niinku lähtenyt tavallaan ekaksi henkistymään, sitten on muuttunut tavallaan se terveys ja kehollinenkin tilanne. Mä jotenkin niinku itse rakastan tätä psykofyysistä kokonaisuutta, että okei, on tämä henkinen ja tunnemaailma, mutta sitten ollaan myöskin kehollisia ihmisiä, niin jotenkin näitä asioita paljon sitten pohdiskelenkin. Joo. Sitten, että mutta tuohon ei ole sellaista, en ole myöskään löytänyt sellaista yksiselitteistä vastausta, että näin se tulee menemään. Että, joo, että se on se mysteeri ja munakokkeli ja riippuu ihmisestä ja riippuu siitä ja sun tästä, joo, että ei ole yhtä oikeaa tietä ja vastausta. Entä? Mutta Eevi, kiitos tästä jutustelutuokiosta. Oli oikein antoisaa. Jatkamme varmasti vielä, kun kamerat laitetaan pois, niin jutustelua. Ja
Ei mitään, aivan ihanaa. Olet Eevihan vielä siis äitiyslomalla, että mä ihailen kyllä tota sun niinku kykyä tehdä asioita, ja vaikka sulla on pieni vauva. Onks Lenni nyt, se on... Kohta puolivuotias, ihana pikkupoikainen siellä kotona sitten odottaa, mutta oot saanut hyvin tämän balanssiin, tämän tavallaan työminän ja äitiminän identiteetin, että... Joo, kyllä se ihan silleen siltä tuntuu, ja pitää antaa suuresti kiitosta miehelle, joka on meidän pojan kanssa, ja kummitädeille, ja Lennillä on kyllä tosi hyvä rakkaudellinen jengi siinä ympärillä, ja se on, huomaa itse, kun saa muutaman tunnin silloin tällöin tehdä sellaisia omia itselle tärkeitä juttuja, niin jaksaa sitäkin sit paremmin. Niin on todella tärkeää, että äitinä muistaa huomioida niitä omia tarpeita myöskin, että se ei koko, kun se helposti menee siihen, että se vauva ja lapsi täyttää koko elämän tavallaan, mutta sitten siinä on se kolikon kääntöpuolikin aina, että et se ei ole yhtään huonompi äiti, vaikka uskon, että on parempi kuin ottaa sitä omaa aikaa, sekin on vähän huono sana, mutta siis ottaa niinku niille omille tarpeilleen ja tekemiselleen myöskin aikaa. Joo. Ja antaa sitten muillekin sitä, miehelle on tosi tärkeää, että sekin saa ja tehdä sitä lapsen kanssa, häärätä sitten ihan kahdestaankin. Totta. No niin, mutta kiitos tosiaan, ja jatketaan näillä. Katsotaan, ketä seuraavaksi istuu tähän piinaamaan penkkiin. ja muistakaa, että kommentoida saa sinne YouTube-videon alle, tai sitten myöskin Naiseuden voiman sivuille, ja sitten meidän Naiseuden voiman yhteisössä käydään näistä videoistakin aina keskustelua sitten vähän enemmän suljetussa ryhmässä. Mutta ei mitään, kiitoksia kuuntelusta, ja toivotetaan sulle hyvää päivän jatkoa. Moikka! Moi moi!